päättävä, Elja Kakkonen Lilli, Samoiden koira ja Anitra Kinnunen Koivukylän koiraharrastajista. Ja se on sitten tämä maksu siinä. Tulee suoraan viimeistä, sitten ne on ensimmäisenä, että saada niin äkkiä kiinni. Hieno pujottelu sisämen oli sitä, todella hieno. (34-68) ja hätäpäissä katseli, ettei Annen kädet noussut siellä kertaakaan, eli puut rata. Otetaan remmat tähän. Joo, näin oli, eli